No niin, täällä on taas päivä metästetty autovarkaita. On ollut mukava päivä, oikein mielenkiintoista touhua. Näytäpä vähän mitä me ollaan täällä tehty. No, me ollaan tutkittu tämmöistä autovarkkaan hommaa täällä ja täällä löytyy tämä epäillyn tietokoneesta tämmöinen tiedosto. Tää on otettu kopio sieltä ja täältä löytyy lähetettyjä sähköposteja ja tiedostoja ja kaiken maailman kuvia. Ja ehkä me saadaan varas kiinni ja Joo, tai no, ainakin itse löysin jo varkaa, että se on kuka on ja kuka ei. joo, minäkin olen löytänyt. Täällä on raporttia tehty. Kuka oli tilaaja? Se löytyi sekin. Oikealla nimellä. Se oli mikähän se nyt oli? Paulihan se oli. Paul Staris. Tässä on todiste email to Charles Prince from Paul Staris. Joo, Charles Kettakaar. Joo, tämä on vähän tämmöistä CSI-hommaa, ei ihan samalla lailla kuin Hollywoodissa, mutta Vähän pitkäveteisempää touhua, mutta ei ole koko näppäimistä nyt hakkeroja. Mutta no joo, ei koodit ei pölähä sieltä, mutta